Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Olenko kuultavissa? Olenko kuultavissa? Mä avaan tuon chatin sitten vasta kohta tuossa. Kyllä. Hyvä. Pitää kello 57. Mitä nyt tapahtuu? Kysymys on oikeinkin hyvä. Mä nimittäin yritin aloittaa tavallisin tapaan YouTuben striimiä, mutta sitten niin se heitti mulle joku virhekoodi 403, että forbidden, että kielletty. Ja mä en tiedä, kuka sen nyt multa kieltää itseltäni sen lähetyksen aloittamisen, mutta mä yritin sitä vielä useampaan kertaan, mä en tehnyt mitään eri lailla kuin ennen. Et täytyy testailla sitten hyvissä jo ennen sitä viimeistä, mutta nyt menemme tosiaan näin 2 minuuttia tuossa starttiin. Onko tänne tulossa sitten ketään? Onko myöskin tuntuu ainakin korvissa tai kuulokkeessa hirveän voimakkaana tämä ääni, että jos tämä äänen tasapaino jotenkin erityisen heikko, niin sitten ilmoitelkaa, puuttuuko täältä nyt joku. Ainakaan kukaan ei nytten valittele sitä. Siekkinen Sisumon Kanavarka Nunssa Kettonen Jampura on tossa. Joo. Tervetuloa suoraan lähetykseen. Kohta mennään. Kauden viimeistä edellinen osakilpailu. Tänään on mestaruus katkolla yksilöt hyvät Nuntsalle. Ja myöskin Alppinen voi ratkaista valmistajan mestaruuden tänään. Mutta täytyy kohta säätää kyllä jotain äänenvoimakkuuksia. Se ei muuten kyllä toimi pidemmän päälle se homma. Tuon aikanahan pystyy sitten liittymään tietysti vielä mukaan. Ei ne ainakaan nopeasti pysty poimimaan. Olisi voittanut Katari, mutta loppu pensa. Onko tässä sprintti? Ei vaan tää on ihan normaali, eli 18 minuuttia aikaa jo ja 50% kilpailu. Helkkari, onko mulla tässä kuulokkeessa sitten joku nappi itse, mistä mä voin säätää tuota volyymiä? Nyt löytyy. Loistava. Kun kello vaihtuu tasan, nyt se on tasan, menkää vaan. Tästä lähdetään. Italian Grand Prix, hyvää iltaa kaikille. Avaan ton chatin nyt hetken kuluttua tuosta sitten. Ja jos Discordissa tulee joku iso hämminkin, niin sitten täytyy rampata sielläkin. Tosiaan pahoittelu, niin mä laitan varmaan hyvää iltaa Nuntsa. Tosiaan olisin muuten laittanut tämän YouTubeen, mutta se heitti mulle jonkun täysin ennen näkemättömän virhekoodin. Justiin kriittisellä hetkellä. Italian GPn striimit Twitchissä. Noin, tervetuloa vielä kerran. Ropeter 1 has joined the session. Tästä lähdetään selvittelemään, ratkeako kuljettajien mestaruus Häpäsälän 4. kaudella tähän iltaan. Detail, best, cap, leader ja kamerataipia vaihtelemme ja katsotaan saako heti kärkeen Ropeter valittua sieltä ajokin itselleen ja sitten sieltä muistaakseni 2 muutakin puuttu oli Huoppis ja sitten Vekkuli tulee myöhässä, jos tulee lainkaan, mutta Huoppis on semmoinen, mikä mun mielestä oli siinä laittanut, että hän on tulossa, mutta häntä ei vielä näyttäisi. Vauhdin temppelistä kauden 11 Formula 1 osakilpailu ja Nuntsa on 7 pistettä edellä Mr. Siekkistä. Tarkoittaa semmosia asioita, että tänään mikäli Nuntsa voittaa ja Siekkinen on 7 tai huonompi, niin silloin Nuntsa ratkaisee tuon mestaruuden. Toki pitää ottaa ja laskea siihen erikseen noin nopeimmat kierrokset, mutta aika epätodennäköistähän se on, että se tänään ratkeisi, koska Siekkinen on siellä saa invailla. Ja hetkinen, pahoitteluni viiveestä nyt tulee Etskiller. Kuka on Etskiller 13? Onko se sama kuin Huoppis? Kyllä on. Täältä tulloo kutsu. Missä se on? Tossa näkyy vielä mulla offline, laitan kohta uudestaan, jos ei se vielä toiminut. Ja sitten Spectator-menusta, eli tästä näin, jos vaihtaa sitä kuskia johonkin bottiin,
joka on pilttuussa, niin sit sieltä saa sen auton itsellesi. Ja tässä kohtaa ei ole väliä, että mikä auto se on, jos vaan jonkun saa sieltä alleen, niin pisteet menee sen oikein laariin tässä. Mutta Autodromo Nazionale Monza ajopaikkana tällä radalla on ihan omat lainalaisuutensa. Kyllä ennen kaikkea tuossa kilpailussa sitten ERS:n käyttö esimerkiksi tulee olemaan isossa osassa kilpailumenestyksen jakautumista. Ja tässä on myöskin tekijöitä, jotka voivat olla aika vahvoja tällä radalla verrattuna muihin. Siis nostan Sisumoni esiin. Hän on tämän radan, ei nyt luoda ylimääräisiä paineita, mutta se, joka saattaa ehkä olla vähän korkeammalla tällä radalla kuin muualla. Toki myöskin ne tiukat ratarajat vaikuttaa omalta osaltaan tähän, mutta tästä lähdetään sitten pikkuhiljaa selvittelemään. Eli siellä on joitakin kierrosaikkoja jo mennyt hylsyyn. Ja eli sinne ollaan saatu hyvä sekä Huoppis että Ropeter jo mukaan. Kukas sieltä tulee ensiksi? Red Bull 2 vetää täällä. Eli Jampura, joka muuten ottaa kyllä hyvin tästä nyt imun. Eli Red Bull pelaa tässä Monzan radalla näyttävästi tätä tiimipeliä. Imu-apu tälle DRS-ttömälle suoralle. Loistavaa yhteispeliä. Ja täältä tulee tää Jampuran ensimmäinen kellotus. Tää on yllättävän vaikea homma ajoittaa se oikein, että sitten siitä tulee se imuapu, mutta ei tule sitten likasta ilmaa kuitenkaan liiemmin tuolla keskisektorilla. Jampura on avannut pelin 1.20.3 ja taustalta tulee sitten, ensiksi tulee Williams-kuljettaja Marka ja taustalla nähdään jatkuvasti, kun yksilöä virtaa läpi tämän Alboreto, eli tämän klassisen parapolikamutkan. Marka menee kärkeen 5 000 Siekkinen 74 000 Sisumon puoli sekuntia, mutta tasainen alku, kärki kolmikko, ja sitten tulee 2 000 Kettunen. Nyt on historiallisen tasasta. 7 000 on kärki kolmikon erottava aika. Ja Siekkinen on myöskin, kuten itse todella lähellä, McLaren avaa tuolla siellä 5 ja 6 tässä kohtaa. Mitä tekee sitten Ropeter? Tässä menee vähän leveäksi tässä Lesmo kakkosessa. Me huomenna hetki Meet and Greet-tapahtumaa sanoo Hot Konsta. Selvä homma. Nuntsa kärkeen. Ja selkeästi meneekin 3,5 kymmenystä. Päivänä, jolla hänellä on mahdollisuus ottaa uransa ensimmäinen FSL-mestaruus. Hän ottaa kärkipaikan. Ja tällä radalla toi on isokin ero, mutta kyllä sillä varmasti kun vähän vielä sitä isommalle riskiä hyökkäillään noihin shikaneihin, niin varmasti pystytään peittoilemaan. Mitä tekee sitten Ropeter? Hän jää vielä kauas tällä ensimmäisellä vedolla 8. ja vielä puuttuu sitten 3 kierrosta ensimmäisestä vedosta. Molemmat Mersut on tulematta, Huoppis tulee sieltä myöskin. Luka aloittaa, tai oliko Luka äsken siellä mahdollisesti radalta meni vielä hylsyyn. Zinfinin ensimmäinen myöskin näyttää punaista, ratarajat ovat ylittyneet tässä. Hänellä myöskin toi tuntuma on vähän heikonlainen, mutta ajaa tosiaan nämä kauden 2 viimeistä kilpailua. Sitten toi vitoskausi, joka varmaan alkaa syys-lokakuun vaihteessa, niin on asia erikseen sitten hänen osaltaan. Tosiaan meni vähän mielenkiintoisesti tää homma, koska alun perin mä luulin, että Zinfin ajaisi nämä 2 vikaakkista tällä kaudella Haasia, niin kuin mistä Kanan paikalla, mutta siis mistä Kana sanoikin, että ei kun mä ajan itse ainakin tänään. Se meni vähän pieleen, koska se alun perin lähti siitä, että mistä Siekkinen sanoi, että Zinfin kysyi, että voisiko hän ajaa niin kuin Kanan paikalla. Ja Kana ilmeisesti ei oltu otettu mukaan tähän hänen ajopaikkaansa koskevaan keskusteluun lainkaan. Että se meni vähän mielenkiintoisesti, mutta pääsi, että nyt siellä kaikilla on ajopaikka tänään. Ja on myöskin sitten ensi sunnuntaina, jolloin kausi huipentuu Belgian Spaassa. Ferrarilla, jota edustaa tänään ainoastaan Huoppis, niin on tietysti vähän erikoispanos tässä Monzan kilpailussa. Joo, tosiaan mä olin olettanut, että Zinfin ja Siekkinen olisi kysynyt Kanalta tätä asiaa. Pahoittelen nyt omasta puolestani tätä myös. Tietysti Kanalla se ajopaikka on ja hänelle se kuuluu. Tänään Zinfin Mercedeksen ohjaimissa ja todennäköisesti myös sitten, riippuen tuosta Kanan läsnäolosta, niin myös ensi sunnuntaina. Ja nyt on Kettunen noussut siihen todella lähelle.
Eli tässä muodostuu hyviä parivaljakoita. Alpinen kaksikko 12 000, Kettunen, jolla on FPL-mestaruus jo takataskussa, joka ratkesi pari viikkoa sitten, niin varmasti hänen tehtävänsä on näissä parissa kilpailussa peidata Nuntsalle toi mestaruus. Nuntsa johtaa 7 pisteellä sarjaa Siekkiseen nähden. Joku kysyi tosiaan, että jääkö tää tallenteelle, niin kyllä sen pitäisi jäädä ainakin joksikin aikaa. Mä pyrin sitten jos tuossa tallentamaan sen itselleni ja sitten lataamaan sen myöhemmin sinne tupeen tallenteeksi. Outläppejä vilisee. Ennen kaikkea tää Mersu-kaksikko. Ennen kaikkea Luka on semmonen yksilö, joka varmasti ehjällä kierrossa voi olla tänään korkeallakin tässä aikaa, jossa Scuderiaa tulee vähän eniten, mutta oikeastaan saattaa antaa jopa pienimuotoista imua tossa, kun lähdetään vikasta mutkasta. Ja tulee kärkeen ja menee kärkeen 1.19.8 on ensimmäinen 80 sekunnin alittaja. Ja Mercedes tekee tempun, jota vähän ounasteltiin, koska kyyti oli kyllä hurjaa parhaimmillaan katsojakisoissa. Ja nyt Luka ottaa kiinnityksen tuohon paalupaikkaan. Tässä on, ootteko miettinyt, miten FPL:n kausi striimataan ensi kaudella? Olemme kyllä miettineet, toki kuten tiedetään, niin se saattaa muuttua. Meillä on kyllä hyvät suunnitelmat, ja mä Zinfinin kanssa hoidan sitten tuossa hyvissä ajoin niin kuin aina. Jontuks has joined, sehän on loistava uutinen, koska hän oli alun perin sanonut, että hän ei tule. Mutta toivottavasti ei meinaa sitä, että Tanska on siellä sama. Mutta ei saa puhua nyt mitään tuosta Suomen matsista. Mutta Jontuks kuitenkin tuli paikalle. Sitten on tullut osumaa siellä Gresier Orpon ja Jampuran välillä. Orpo ottaa 5. lähtöruudun rangaistuksen. Ja en nähnyt kyllä yhtään mitä siellä kävi, missä on Jampura ja missä kondiksessa on hänen autonsa. Näyttäisi, että ihan ehjänä. Ja sieltä on jopa tulossa mahdollisesti pientä paikkaa. Sitten mennään kyllä todella eveläksi. Ei kiinnostanut kuitenkaan Fialle lätkästä tosta rangaistusta. Jampura ei kuitenkaan pysty tuolta juuri parantamaan. Hän pysyy siellä. Jontuks. Ja näin on myöskin toinen Ferrari mukana, eli ihan mukava osanottaja. Ja Vekkuli sitten tosiaan sanoi, että hän ei ehkä tule tai ehkä ei tule, mutta jos tulee, hän tulee myös, että häntä ei ainakaan tuolla listoilla vielä tässä kohtaa näy. Jäädään seuraamaan tilanteen. 8,5 minuuttia jäljellä aikaa jo, ja Luka on kiinni paalussa. Sitten elää jälleen lista. Sisuma nousee peräti 4. Ja Zinfin on noussut sinne myös 3,5 kymmenyksen päähän, eli Mercedes. Tässä voisi olla, en halua tietenkään, kun en ole varma, että kuka ajaa tuolla 5. kaudella, mutta mun mielestä tämä kuulostaa mielenkiintoista tämmönen Luka Zinfin kombinaatio Mercedekselle tuohon ensi kaudelle. Nuntsa jälleen kärkeen, se ei kauaa kestänyt, se lysti kuitenkaan siellä muilla, vaan sarjan kärkiyksilö, joka myöskin kyllä väittäisi, että eniten paalupaikkoja ottanut, niin ajaa 1.19.5 ja ajat parantuu. Ja tässä tekee tiukkaa esimerkiksi mistä Siekkiselle, joka ei ole aikaa, joissa ollut erityisen yhden kierroksen saa Vekkuli tässä omien sanojensa mukaan. Täältä tulee kutsu. Se näkyy vielä näkyy tuossa offline, mutta sieltä sitten kuitenkin lähtee noin. Arepro ottaa kutsun. Joo, tuli Areproon kutsu, jos se on täällä missään, niin lähtee myös. Vekkuli has joined. Mikä näistä on Arepro? Kun mä en näe tuossa oikealla nyt jostain syystä niitä nimiä. Onko se tää Makia äsken? Se on tää, 77 Are on kutsuttu. No niin, Luka kakkosena, Siekkinen juuri kun pääsi vähän parjaamasta, niin nousee sinne nyt kärkikahinoihin uudestaan mukaan. Noin Kettunen 5, selkeän tulee Zinfin ja loput. Ja Vekkuli has joined, Arepro 20 has joined myös. Toivottavasti tänään päästään puhtaasti. Kisa on 50% eli 27 kierrosta, joka tällä radalla menee aika nopeasti, kuten tiedetään, riippuen toki turva-autojen määrästä, mutta voidaan ajaa jopa semmonen alle 40 minuutin kilpailu. Nuntsa Marka on noussut nyt kakkoseksi.
alle kymmenyksen päähän Alppinen kuljettajasta, Lukas Siekkinen, Kettunen, Siivi. Nyt on aikamoinenkin aikaa jo, mutta täytyy vaan koko ajan varoa, että mä polkasin menemään osuut tuohon virtanäppäimeen. Niin kuin, no joo, ei mitään suurta hätää pitäisi olla. Sisumon Jampura, Kana on 9. Ja nyt heti kuluttua nähdään tuo Vekkulin ensimmäinen veto. Sama pätee Jonttuksi. Ja tosiaan tänään, mikäli Nuntsa voittaa ja Siekkinen on 7 tai huonompi, niin Nuntsa ratkaisisi mestaruuden. Todennäköisyys se prosentti kuitenkin sen puolella, että toi taistelu jatkuu vielä Spaahan. Jonttuksa ensimmäisillään sijalle 12, mutta aikaa on. Vekkuli sanoi, että yksi kierros, jos tästä nyt lähtee siinä 4.40, 4.3, 4.50 aikaan, se tulee valmiiksi 3.10. Kyllä se tähän jää todennäköisesti tähän yhteen, ei kyllä ehdi millään vetämään nää se sykliä sitten lävitse. Eli seurataan mielenkiinnolla tämä Astonin ainoa yritys. Kettunen on noussut nyt kakkoseksi 18 000, mutta tämä menee ihan kalkkiviivuille tässä aikaa, jossa kyllä, koska kaikki pystyy parantamaan ja nostamaan sitä riskitasoa. Ja väittäisin myöskin, että ei mitään hirvittävää määrää näitä ratarikkomuksia ole nähty Monzassa. Tässä ei hirvittävästi semmoisia mahdollisuuksia ole. Se on lähinnä toi toinen shikaani ja variantti de la Rocha shikaani, mihin pystyy sitten halutessa oikomaan, mutta ei tietysti kannata lähteä pelailemaan sen kanssa. Tää tulee Vekkuli ja mielenkiintoista on seurata myöskin tänään, kun pahoittelin sekä Alppinella että Haasilla on 2 kuljettajaa. Haas nyt ei varsinaisesti ole mukana, vaan sitä odotetaan ainoastaan sitä hetkeä, milloin Alppinen pystyy tuon valmistajien mestaruuden ratkaisemaan. Nimittäin siellä Alppinella on 217 pistettä, Haas on perässä 64. En ole tehnyt, mitä se tekee, 54 se tekee. En ole mitään tarkkoja laskelmia tehnyt, mutta tänään on hyvin mahdollista, että tuo ratkeaa tuo valmistajien mestaruus. Jampuran ajoitu aika, jossa ajettu, hän on siellä 8. tällä hetkellä. Pahoitteluni. Ja siellä käy hirveä kuhina tuolla. Nyt sitten toivottavasti kaikki pääsevät puhtaasti lävitte. Vihreä lippu liehuu siellä sellaiseen hyvinkin rauhoittavaan sävyyn toi ratavirkailija. Sitä siellä liehuttaa. Täältä tulee Jonttuks 27 tasan ykkössektorin jälkeen Ferrarin kotiradalla. Hyökkäys on kovaton toisen shikaanin jälkeen jatkuu tänne keskisektorin nopeisiin oikealle kääntyviin mutkiin. Pieni alio-ohjaus siinä kuitenkin on. Tämä kierros tuskin on mikään tajunnan räjäyttävä. Mr. Kana on ulkona. Hän on lopulta siinä Sisomon Jampuran välissä. Mäkki pystyy toki vielä parantamaan taikkaa. Orpo tulee lähtemään viimeisteruussa. Hänellä on se rangaistus, nimittäin lätkästy osumassa, jota mä en nähnyt, mutta joka kuitenkin siellä ilmeisesti tapahtui. Loppuhetket Italian GP:n aikaa ajussa. Jonttuks tulee täältä. Onko mulla jotain tallikavire, kun ei ilmoitettu siinä sähköpostissa? Mä voin päivitellä, jos tulee hyvä hetki, niin sitä sitten. Muistaakseni ei tässä kohtaa. Siellä on muuta, olisiko 3 tiimiä nyt tällä tietoa, jossa on 2 kuljettajaa. Sitten on aika monta tiimiä, jossa on vaan 1. Mutta kaiken kaikkiaan ihan mukava osanottajamäärä FPL:ksi on tulossa tolle 4. kaudelle. Ropeter on ulkona. Red Bullin aikaa jo on pieni pettymys, mutta kisassa vasta jaetaan pisteet. Vekkoli meni lopulta 4. 1/1000 markkaa perässä. Ja hänen ajonsa on ajettu. Markka on sitten täällä näin, eli hänen viimeinen veto menee siihen. Siinä kuka se oli? Oliko se Ropeterin toi botti, joka oli parkissa keskellä siinä ajolinjalla? Tässä oli Markan viimeinen mahdollisuus ja se romuttui siihen. En ole ihan varma kyllä kuka siinä oli tiellä. Montako osanottia riippuen, mun täytyy vielä vähän punnita tiettyjen yksilön osalta, että hyväksyikö mä heitä sinne vai ei, mutta
FPL-4 sanotaan, että vähintäänkin semmoinen 11-12 on tulossa tässä kohtaa. Kuka sieltä vielä tulee? Koko ajan on keltaista, niin mä en näe tuota kelloa, mutta ruutulippu ei vielä liho, minuutti on jäljellä. Ja tämähän kyllä tarjoaa myöskin Markalle vielä mahdollisuuden. Missä kunnossa on se renkaat ton hiekkavisitin jälkeen? Tuskinpa nyt liian rajussa. Täältä pystyy vielä hakemaan kyllä se. Tästä lähtevät kaikki liikkeelle. Ja sitten tulee Luka kiinni paaluun. 1.19.5.3.3. Pystyykö Mercedes kuljettamaan ottamaan urassa ensimmäisen paalun? Hänellä kyllä kyytiä tulee piisamaan, mutta Alppinen ja sitten Tiefin osuu Sultani, joka on jostain syystä siellä mukana. Jotenka tää tarkoittaa kyllä sitten, että loppystä täytyy poistua. Joo, täytyy poistua loppystä aikaa jo jälkeen ja hoitaa Grid Editorilla. Varsinkin kun mä en ole hosti, niin mä en voi sitä kikata. Et saa nyt enää kyllä yhtään näytöpaikkaa, se on nähty. Silloin on taaskin siipi siellä jo aikaa, jossa rikki. Poistukaa lopusta aikaa jo jälkeen. Tämä loppu ei doesn't go ahead. Täältä tulee Markka, jolta äsken viettiin. En tiedä kuka se oli. Red Bull ei saanut sitä jälkimmäistä kierrosta. Hän on tänään 5. Mutta poistukaa tosiaan loppystä, kun voitte. Ja mä sitten ilmoittelen, kun se uusi on pystyssä. Nuntsa on ylittänyt maaliviivan ja Markka tekee Leclercit ja ajaa parapolikassa seinään. Dramaattinen loppuratkaisu. Tuleeko? Siekkinen tulee vielä viimeisenä, mutta ykkössektori ei ole hyvä. Ton perusteella Huoppis on vielä myöskin tulossa. Ja siinä sitten ovatkin. Siekkinen ei pysty parantamaan. Luka ottaa paalupaikan. Kova veto Mercedes-kuljettajalta, jota meiklä osas vähän odottaa, mutta tekee kovan tempun. Juu, se täytyy sen sulttaanin takia valitettavasti, koska mä en voi kikata sitä. Mä kikkaisin, jos mä voisin, mutta kun mä en ole hosti, kun mä tätä säätäntä hemmetin asetuksia. Niin se on pakko hoitaa näin. Eli poistukaa loppystä ja sit siinä on tämmönen muutama minuutin viive, mikä sen takia nyt aiheutuu. Se on kikattu koko. Ja sit kun mä itse tyrin homman siinä mielessä, että poistukaa nyt loppusta, kiitos. Streami jää tälle kanavalle ja sit se tulee myöskin tupeen myöhemmin. Poistukaa loppusta, olkaa hyvät. Seuraa lyhyt viive. Aika-ajon tulokset. No muuten vaikeeta tuolta Twitchistä poimia ne aika-ajon tulokset. Mä otin äsken kyllä screenshotin, jossa pitäisi, tai tommosen kuvan, missä pitäisi olla siitä. Tosiaan, täytyy semmoista syyt niskoille, että mitä mä tein heti kärkeen kello 18.45, kun mä olin pystyttänyt loppuun. Ja painota invite friends, ja sitten ihan sattui summan mutikassa, tai kun mä en kattonut yhtään niitä nimiä, niin siinä sattui ensimmäisenä olemaan, että Nuorisultaan online, ja mähän kutsuin sen siitä vahingossa. Sitten mä tajusin siinä kohtaa, että ei helkkari. Mut sit se teki taktisen joo, poistukaa loppuun. Mä täytyy itsekin poistua heti kun mä pystyn. Mä olen nyt valitettavasti täällä jumissa, kun mä en halua sulkea tätä sovellusta, koska mä en sitten striimi kaatuu viimeistään. No niin, ilmoitan heti tuolla palvelimella, kun se uusi on pystyssä. Fail to join the session. Siinä ei mitään sessioa meillä ollutkaan. Multiplayer Grand Prix. Pyöräytetään. Tämä on uusi loppuaika, jo tulokset toki tuossa säilyvät. Invite only. Näin se on pakko. Mun olisi pitänyt tajata poistaa se tuolta listalta. Olisi ollut helppo paalu, menin Hiekalle Lesmo 2. Näin vaikka joka myöskin uhosi aikaisemmin tällä viikolla, että hän sattui vahvoille. Hän oli kyllä ihan hyvässä kyydissä siihen nähden, että hän tuli myöhässä koko sessioon.
Ihan kohta tulee kutsuja. F23 full off, invite only, assist restrictions off, off. Jontuks ihan kohta tulloon nyt sitten. Force cockpit camera off, breaking assist korkeintaan medium, noin. Kyllä se oli dramaattinen toi Markan ulosajo tuolla vikassa mutkassa. Siinä olisi ollut mahdollisuuksia korkeallekin yltää. Nyt aikaa jo off, long, custom grid, johon palaamme kohta. Weather and time of day rules and flags on tossa 21 katsoja. Jos joku ei ole nyt seurannut meikäläiset Twitchissä, niin tehkää se nyt pikimmiten. Off, immersive, strict. Mulla pitäisi olla joku presetti, mutta eihän mä tiedä miten semmonen toimii. Standard, disabled on. Ja onko edelleen noin. Weather and time of day. Nyt pitäisi olla kaiken suht kunnossa. Eli nyt lähtee sitten kutsuja. Ja saa myöskin tietysti, ei saakaan liittyä, koska mä laitoin sitä joo. Elikkä nyt tulee kutsuja. Ei ready up ennen kuin on tullut tää pieni viive. Tosiaan mä en tällä hetkellä taas näe mä näin noin viestit, mitä se tulee, mä en näe sitä chattikokonaisuutta. Okei, nyt ei sulttaania. Siekkinen on kutsuttu. Sisumon on kutsuttu. Kana on kutsuttu. Jontuks. Marka. Nuntsa. Sitten on Kettunen. Jampura. Luka, joka otti komean paalupaikan. Nuntsa. Mihinkä meidän pitäisi päästä 14 vai 15 kuljettajaa? Luka, Nuntsa, Teamfin, noin. Sitten ainakin Orpo. Tuossa on Chisumon, joka on täällä jo. Missä on Orpo? Orpo on kutsuttu. Arebro on tossa. Kohta lähtee toi Grid Editorin säätö. Tuleeko mulle sitä vai nyt kun en tiedä mistä puhutaan, kun en näe noita aikaisempia. Eli puhutaanko sitä grid penaltista? Mä nyt menen sen mikä se tilanne siinä oli sitten siinä penaltissa? Oliko siinä joku osuma? Ja oliko siinä, jos siellä oli sulttaan samassa tilanteessa, niin sitten mä ymmärrän sen täysin. Weekend Structure Grid Editor. Ja sitten se on Luka, Nuntsa, Kettunen, Marka. Kettunen, Marka, Vekkuli. Missä on meidän Vekkuli nyt? Ko se pitäisi pahoitteluni. Se näkyy mulla edelleen noin. Siifin on sulttaani, okei, ymmärrän. Otetaan penalti pois. Settings. Nyt on Vekkuli kutsuttu. Joo, ei sen kuuluisi olla siellä. Penalti on joo, mutta ei sen kuulu olla siellä radalla koko sulttaanin enää. Weekend Structure. Mitä mä nyt teen? Authentic. Ei helkkari. Standard. Grid Editor. Luka, Nuntsa, Kettunen, Marka. Vekkuli. Vekkulin jälkeen on Siekkinen. Sisumon. Teamfin. Kana. Jampura. Huoppis. Joka puuttuu. Ei mene kauas, on semmonen minuutin homma.
On kyllä hyvä pointti myös, että niin ei siitä kyllä pitää... Huopis on nyt kutsuttu. Settings ja weekend structure ja sitten mennään tuosta grid editor. Lukan on sekä, no joo. Jampuran jälkeen on huoppis, joka toivottavasti on hyvä noin. Huoppis, Ropeter, Arepro, Jontuks ja Orpo, joka otti rangaistuksen, joka saattoi olla ihan aiheellinen, koska se ainakin oli kuljettajan kanssa, jonka oli tarkoitus ajakin ihan hetki. Rules and Flags, eli Strict Ignorance. Lämmittelykierrosta ei ole, eli se lähtee sitten hyvin nopeasti liikenteeseen. 27 läpsiä. Simulation Settings, Disabled, joo. Ja on. Red Flags, äsken oli aurinkoinen. Keli, no tuskin se nyt. Sittenhän se on tämmöinen virallinen Kiros Dynamic, on se mikä on ollut Session Start Time on Realistic. Mä avaan ton chatin nyt nopeasti. Hetkinen, ja sitten päästään tosta liikehtimään. Peltoon penalti, silti invite olisi kiva. Joo, menkää kilpailuun. Ready up, please. Mitä Sultaan tekee täällä nyt jälleen, hei? Kick player. Noniin. Mä kikkasin se, ei hätää. Ei hätää. Painakaa nyt sitä nappulaa, kiitos, päästään. Mä en kutsunut nyt kyllä Sultaania. Vai joku muu kutsui nyt Sultaanin. Semmonen hyväksyttävä. Ja siellähän se on se kirous, mistä vähän puhuttiin, että kun sinne ei lyödä sitä, niin sitten tulee vettä. Vettä tulee. Ja tämä sekoittaa koko paketin. Onko se koko kisan sade? Siellä oli aurinkoinen keli. Mä laitoin niin kuin kaikkien aikaisempiinkin kisoihin, niin dynamiikki, eli saa valita itse jumalat, että mitä tulee. Nyt mennään yksilöt hyvät. Se jäädään sitten selvittelemään, että minkä näköistä se sää on tulevaisuudessa. Täytyy tosiaan poistaa se siltä listalta, jotta me sitten vältytään tältä. Puuttuuko meiltä joku yksilö? Kuten missä kana esimerkiksi. Lähinnä ihmettelen. Vekkulisitopilla ei tee sitten vesikelissä mitään. Se on vähän huonompi homma. Miten mä estän ton käyttäjän? Mä en jaksa nyt piipitystä kuunnella. No niin, kana on siellä, loistavaa. Tästä lähdetään 11 Grand Prix ja mestaruus on katkolla Nuntsalle. Kisa lopussa loppuu sade. Loistavaa. Eli tätä sitten seurataan ihan loppuun saakka. Valot syttyvät 11 jälkeen. Lukalla on uran ensimmäinen paalupaikka. Auton numero 13. Oi Mooses, red flag. Red flag. Punainen lippu. Ja... koska vesisade. Aha, eli se vaikuttaa siihen. Toivottavasti nyt ei tapahdu uudestaan. Pysytään nyt maltillisena. Vesisade loppu. Aha. Elikkä... ihan siis in real life meininkiä. Vesisade oli sen verran kova, että ajoja ei pystytty käynnistämään. Nyt autot tuoltiin punaisen lipun aikana. Varikolle odotettiin siihen saakka, että sade lakkasi. Nyt mennään uudestaan. Nyt Luka kerkisi ottamaan jo ton
Märänkelin setupin. Nyt tulee semmoista lottoa kyllä tänään jälleen, että kuka tahansa voi tämän viedä. Kyllä siellä kostea on edelleen. Valot ovat syttyneet. Valot ovat sammuneet ja päästäänkö liikkeelle? Siitä ampuu Luka paalupaikalta Nuntsa kakkosena. Siellä on mediumilla yksilöä, vaikka rata on verrattain märkä. Siekkinen blokataan Markan toimesta. Areprolla on rangaistus exceeding track limits ennen ykkösmutkaa. Ja hän on nyt ulkona onneksi tästä kilpailusta. Arepro Luka johtaa ennen Markaa. Siellä tulee jatkuvasti rangaistuksia. Liukasta on kyllä joka puolella. Rata on tommonen ihmeen kosteen näköinen edelleenkin, mutta ei siellä vettä tule enää enempää. Siellä on kaikki Stixillä liikenteessä. Luka johtaa turva-autoa vaamassa. Luka on Interillä. Ja tältä renkaalta pitää päästä kyllä salaman nopeasti pois, ellei Sadentala sitten uudestaan. Lukalla on rangaistus. Vekkuli on siellä 6. Kaikki luistelee kyllä. Ja Arepro-meininki oli semmoista, että hän suorastaan kerjää seuraavaksi tätä porttikieltoa. En tiedä mitä siinä tapahtuu. Onneksi tämä kausi päättyy pian. Väitin, että olisiko tähän sunnuntaihin jo semmonen gridi, että kaikki yksilöt olisi jollain lailla niin kuin asiallisia. Eipä ollut. Olin väärässä. Konsta kysyy, pitäisikö testata lämmittelykierrosta ennen FPL tulevaa kautta. Kyllä. Ensi viikolla on yksi katsojakisen striimi varmaan tiistaina tai torstaina ja silloin sitä voidaan testata. Ja sitten siitä tulee yksilöä. Siellä Lukan on tietysti pakko päästä pois tältä Interiltä. Todella valitettava kolaus. Nyt yksilö ajaa loistavan aikaa ja ottaa paalupaikkaa ja sen jälkeen ei oikeastaan edes osaa selittää mitä tapahtui. Siis alussa satoi, sen jälkeen tuli punainen lippu, sitten ei satanut ja sitten siellä olikin Luka Interillä ja muut Slixillä. Mutta Alpinilla on kaksoisjohto tässä kilpailussa. Turva-auto on voimassa! Sisumon ajettaa Vekkuli antaa siinä osuman ja se meni nyt livekuvan perusteella hän oikeesti on nyt valtaisa kaos, koska Sisumon ja Vekkuli otti yhteen. Haasin siipi on rikki. Tämä turva-auto on voimassa vielä tovin kyllä. Nopeimmat kierrosajatkin on semmosia, että se nopein kierrosaika on 3.55.7. Tämän mukaan, mutta hän johtaa tätä kilpailua. Rata nyt kuivuu silmin nähden. Tai meikäläisen silmin nähden, eli välttämättä ei. Vekkuli väittää, että siinä on tämmönen Hamilton Vettel Bakumainen break-checkinkin kyseessä Sisumonilta. Mutta siinä kyllä ei mun mielestä ne ollut myöskään Sisumonin edellä liikaa väliä. Mut palataan tohon, mutta siinä on tosiaankin siipi varmaan rikki ainakin Sisumonilla, varmaan Vekkulillakin. Joka on nyt 3. Nyt on kaikki Slixillä liikenteessä. Valitettavaa edelleenkin tämän Lukan kannalta, että ajo loistavan aikaa ja sitten putosi tuo rengas. Valinta on väärä, mutta on kuitenkin renkaansa takia tuonne perälle. Mutta kohta mennään uudestaan, ei kuitenkaan vielä tämän kierroksen jälkeen. Kettonen Nuntsa Vekkuli, jolla on rangaistus ja hän kärsii sen pois. Siekkinen on tässä ja nyt sitten Vekkuli ottaa myöskin siitä vielä sitten lisää sanktion 5 sekuntia speeding in the pit lane. Elikkä Vekkuli, jos hänellä on ollut vähän parempi trendi näissä viime aikoina jälleen, hän on pystynyt ottamaan pisteitä tasaisemmin, niin nyt on jälleen vaikeampi kilpailu kyllä hänelle. Ketjureaktiona tulee nää. Ensin otti sen penaltia, kun hän tullut sitä penaltia kärsimään. Siellä on myöskin Mr. Kana, joka korjauttaa siipensä. Uutta numero 87 varustettua etuosaa sinne Haasiin. Tosiaan testaamme ensi viikon katsojakissa, jos ajetaan ainakin yksi tai ehkä useampikin 25% kisa, niin testataan sitä lämmittelykierrosta. Ja testataan samalla, tai ainakin voisi olla hyvä testata samalla, että saako Jeanfin sen striimin ja selostuksen toimimaan.
Ei sitten jälleen jouduta säätämään kisapäivänä sitä. Ja mun täytyy selvittää, miksi mä saanut sitten, tai mikä se virhekoodi oli, mikä mulle tuli siinä. Mutta se on sitten ensi viikon juttuja, mutta kilpailu on täydessä käynnissä. Kettunen, Nuntsa, Siekkinen, Huopis on 4. Ziipin kovalla renkaalla 5. Jontuks, Orpo, Marka. Orpolta loistava lähtö, hän lähti nimittäin viimeisestä ruudusta, hän on nyt siellä 7. Marka, Ropeter, Jampura, Sisumon, Vekkuli, Lukakana ja sitten on Arebro, joka mua edelleenkin hämmentää, että mikä hänen missionsa niin kuin oli tässä varsinaisesti. Koska se näytti siltä, että mitään muuta ajatusta ei ollut kuin ottaa koko muu kuljettajakatras pois ulos kilpailusta. Mikä kyllä onnistui harvinaisen huonosti. Se sanoi Discordissa, polkimet meni rikki. Polkimet meni rikki. Mitenkäs se on? Selvä, no palataan tähän. No nyt vilkkuu siihen malliin mustat ja keltaiset, että tästä lähdetään liikenteeseen uudestaan. Kettunen, jolla myöskin rangaistus, eli Nuntsa, joka on sarjan kärkinimi, niin hän elämässä näyttää oikein hyvältä tällä hetkellä. Kilpailu jatkuu vihdoin, ja sitten Ziipin on aivan Huoppiksen iholla. Minne katoaa Haas, Siekkinen putoaa, Huoppis on täällä. Arebro has left the session, Siekkinen valahtaa. Ziipin haastaa siinä vanhaa kilpaveljään, jonka kanssa ottivat tulisti yhteen tuolla viime kaudella, muistetaan esimerkiksi Kanadassa. Autot haamuilee, kyllä, ja se on todella valitettavaa, koska mä katsoin senkin monen kertaan, että näin ei pitäisi tapahtua, mutta se ehkä johtuu myöskin näistä yhteysongelmista, kun siellä on Vekkuli sekä Jampura molemmat radan ulkopuolella, oliko se siellä on toinenkin Red Bull ongelmista, Ropeter ottaa rangaistuksen, Huoppis on noussut 2. Siekkinen on 4. Sillä väpä jää Vekkuli auto kuin varpunen jouluaamuna Lesmojen välissä. Sen jälkeen on leveänä Red Bull ja Markalla on mahdollisuus nostaa itsensä sijalle 8 tässä kilpailussa. Ja katsokaa, miten Huoppis nyt ottaa ilon irti näistä soft-renkaistaan. Edelleen on todella liukasta kyllä radalla. Vaikka sateesta ei ole enää tietoakaan, niin kyllä sen huomaa, että samanlaista luottoa ei voi tai kuljettajalla ei ole, kuin mitä olisi ihan siis semmoisella kelillä, jossa ei olisi satanut ennestään laisinkaan. Katsokaa jälleen, miten paljon elää Alppinen tuossa parapoliikan jätössä. Ero on 60. Kettunen. Huoppis ottaa tuon nopeamman kierrosian pois, mikä on sen harvinaisesti, joku ottaa sen tuolta johtavalta kuljettajalta, koska eikö toi ollut vasta eka kierros turvalta jälkeen toi äskeinen Siekkinen, Ziipin käpää. Intervaali sitten menee pitkäksi toi jarrutus Ziipiniltä ja Jontuks tiiminsä kotiradalla ottaa ton sijan itselleen noin. Mutta sitten kiihdytysten kamppailussa Ziipin on kyllä vahva ja siinä myöskin Vekkuli tulee Jontuksin ohi. Vekkuli sitten kurva grannen läpi tulee Ziipin imussa kohti variantilla Roger Chicanin jarrutus on todella myöhäinen. Ja Ziipin tiedostaa hyvin tilanteen. Hyvä reisinkiä käydään kilpailu 5. paikasta. Vekkuli reilun lupaus, eli Ropeter väittää, että nyt pitäisi hommata uusi loppu. Itse en tiedä mikä on homman nimi. Jontuksella ainakin leveänä, hän menettää ton sijaan. Huoppis lupauksella on 24 sekkaa, no se nyt ei yksinään ole mikään syy, että yhdellä kuljettajalla valitan tietysti tätä tilannetta, että harmittavahan homma se on, mutta me ei voida edelleenkään yhden kuljettajan takia lähteä säätelemään näitä uusia loppuja, on se sitten kuka tahansa se kuljettaja. Huoppis on nyt tällä kierroksella vähän jäänyt. Valitettavasti Ropeterin kilpailu saattaa kyllä päättyä ennenaikaisesti. Kettunen ottaa nopeamman kierrossa itselleen, Huoppis onkin sitten yhtäkkiä vähän ongelmissa. Täältä tulee Nuntsa, sarjan kärkinimi, sisäpuolelle ykkösmutkaan, mutta ei vielä pysty, vaan myöhäinen jarrutus siinä Huoppikselta. Ja mistä Siekkinen januaa tässä Nuntsan päänahkaa, muistutetaan vielä siis, että siinä oli tuolla, ja Nuntsalla on Siekkiseen nähden 7 sarjapisteen johto. Keltainen lippu ykkössektorilla, sinne jäi Dressir Orpo, joka käväsi siellä keskikasti, se on jälleen pudonnut siellä 13. Kävi kamppailemasti Ropeterin kanssa. Ropeter, jolla on auton kanssa kuulemma ongelmia.
Eli näytti hetkellä, että oi, osuma tulee aggressiivinen liike Markalta ja näytti pahemmaltakin, mutta onneksi siinä kaikki pystyvät vielä jonossa jatkamaan kuitenkin operointiaan. Nuntsa on nyt Huoptiksen ohi, Alppinella on kaksoisjohto ja täältä tulee sitten Mr. Siekkinen. Markalla on rangaistus 3 sekuntia ratareja rikkomuksista ja kun imua ei ole, niin, tai DRS, niin vaikea sieltä on liikettä tehdä, mutta Siekkinen nousee väkisin kilpailussa 3. Ja tää on iso liike nyt, koska tämä mahdollistaa kohta sarjan kärkikaksikon välisen taistelun toisesta sijasta. Kettunen nopein kierrosaika Red Bullille sattuu nyt onko toinen peräkkäinen katastrofaalinen Red Bullin kilpailu. Heillä tämä loppukausi on ollut hyvin ailahteleva ja Siekkinen ohittaa Nuntsan ykkösmutkaan. Nousee kilpailussa 2. Turva-auto astuu samalla voimaan toistamiseen tässä kilpailussa jo. Ja saattaa olla Huopiksen pelastus tuolla softilla, joka ei ole kuin 5 kierrosta, mutta oliko sitten ERS-ongelmia vai mitä ongelmia oli, mutta nyt toi Huopiksen kyyti alkoi äkisti sakkaamaan ihan ton uusinta startin jälkeen. Kettunen, Siekkinen ohitti Nuntsan, mutta nyt jälleen meneekö homma uusiksi, kun on turva-auto. Nyt tullaan kuitenkin jo kierroksella 9, voisi kuvitella, että sieltä ainakin haluaa noin, jotka ei ole haarilla, niin tehdä tuon oman stoppinsa. Toki kukaan ei ole semmonen, joka on aloittanut haarilla ja on sillä edelleenkin, että kyllä sillä varmaan aika monta stoppia tullaan nyt näkemään. Se pystyy tuolla seuraavalla stintillä jo vetämään ja se vielä vetämään kilpailun loppuun saakka. Se oli iso liike. Ja tosiaan Kettusella on rangaistus laatuaan 10 sekuntia. Ropeter valitan tosiaan tuota tilannetta, mutta en voi nyt tässä muuttua tämmöiseksi rangaistuksien pois imiäksi. Mutta tosiaan Red Bullilla on nyt sitten tämä vaikeampi vaihe meneillään. Siekkinen pysähtyy, Alppinen tekee tuplastopin ja tää on sitten tiukka paikka kyllä aina, koska siinä Nuntsa ihan taktisesti vähän ottaa vauhtia pois. Luka ottaa yliopeusakon 5 sekuntia. Elikkä Nuntsa otti vauhtia tarkoituksella pois ennen varikolle tuloa, jotta Alppinen tiimille ja oi! Se olisi ollut kyllä in real life aivan saletti unsafe release, mutta peli ei tunne niitä. Siellä käy valtaisa kuhina varikolla. Kana pysyy radalla, kyllä, eli Haatsit sijoilla 2 ja 3. Tämä voi olla hyväkin taktinen peliliike, koska nyt varmasti mitä Haas hakee tässä, niin on se, että Siekkinen nopeasti Kanan ohitse ja selkeän Kana yrittää tekeytyä muuriksi. Ennen kaikkea Alppinen, ennen kaikkea Nuntsan eteen Nuntsa, joka menetti siinä kyllä ton Alppinin tuplastopin myötä joitakin sijoja ja on nyt 8. Eli nyt live-tilanteessa Siekkinen on sitä kääntämässä itselleen sarjan kärkipaikkaa, mutta kilpailu on pitkä ja tää on toinen turva-auto jälleen. Seuraatte siis Twitchissä FSL 4 kauden viimeistä edellistä osakilpailua Monzasta Italiasta. Marka johtaa kilpailua ennen Haas-kaksikkoa Kanaa ja Siekkistä. Kana, joka todennäköisesti tulee pysähtymään. Siekkinen, joka tuskin tulee, elleivät se siivet mene rikki tai jotain vastaavaa. Ja sarjan kärkinimi Nuntsa, joka johtaa FSL 4 kautta 7 pisteen erolla. Siekkiseen on sijalla 8. Tällä hetkellä näyttää siltä, että tulee oikeinkin tiukka odotus vielä Spaassa. Mutta kuten sanottu, niin tässä voi vielä tapahtua isoja muutoksia. Jampurillassahan sinänsä, jos auto on ehjä, niin hän voi vielä yrittää ja välttyä nyt sitten Red Bullin kanssa tämmöiseltä grande fiaskolta. Tässä Italian osakilpailussa nimittäin turva tietysti kasaa tämän pakan. Luka otti paalupaikan tähän kilpailuun, mutta sitten toi erittäin mielenkiintoinen starttiproseduuri, jossa punainen lippu lyötiin kehiin ja sen punaisen lipun aikana sää selkeni ja sade lakkasi. Näin se oikeastaan selkeä sää, aletaan kattokautta taivaalle, että kyllä siellä on edelleen vähän tuommoista petollista, mutta sade lakkasi ja sitten sen jälkeen siellä Luka oli Interillä tuohon toiseen starttiin. Pahoittelun jälleen.
eiköhän Mailanderit ja muut oteta sitten turva-auto sisään jo tältä kierrokselta. 2 keskeyttäjää meillä on. Arebron kilpailu loppui tosiaan jo. Se kyllä selittäisi ihan sen, että ne polkimet oli, jos ei rikki, niin ne jotenkin disconnectas. Koska jos olisi halunnut ottaa jonkun kuljettajan ulos, niin kyllähän olisi sen pystynyt myöskin tekemään. Täysi random simulaattori tää kisa. Kyllä. Turva-auto sisään tältä kierrosta. Marka johtaa. Kana on kakkosena. Ja sitten mielenkiintoista vähän, mitä tekee Haas. Pääseekö Siekkin nopeasti Kanan ohi? Kanankaan renkaat ei toki ole järin kuluneet, eli hän myöskin kyllä voisi periaatteessa lähteä haastamaan tuossa vahvasta imusta Williamsia ensin tuosta kärkipaikasta. Koska jos sä lähdet päästämään jotain autoa ennen kaikkea Monzassa ohitti, niin siinä on kyllä sitten iso riski sille, että sieltä tulee saman tien kutsumattomiakin vieraita läpi. Niin, striimi. Mikä tässä striimissä nyt on? Muuta kuin se, että se nyt ei tullut sinne palvelimelle. Tai sinne Helkkarin YouTubeen. Katsokaa näitä kuvia. Marka lähtee ja Kana kyllä jää siihen nyt täysin kotikko lanta kasaan. Tästä lähdetään. Ero on yli sekunti saman tien. YouTuben osalta tavalla palataan siihen myöhemmin. Ja näin käy, että Haas vaihtaa järjestystä. Myöskin Huoppis, tai toi kuka olikaan neljäntenä, niin nukahti aika rajusti. Ja Kana muodostaa tämmösen shikaanin, ja sitten tulee virhe, ja se tulee Kanalle juuri. Kana vastaan Huoppissa, mahtuuko mistään Scuderia, joka ajaa tiimissä kotiradalla, joihin Luka nousee täältä paalun ottanut kuljettaja. Oliko osumaan Mersun ja Ferrarin välillä kurva Grandessa? Oi, sitten tulee osuma, ja se on Huoppis, valitettavasti. Luka tissi tulee sisällä puolelle, ja ai sentään, Jonttuks ajautuu. Grande fiasko. Molemmat Ferrarit kokevat kolauksen. Huoppis on toki viidentenä tällä hetkellä vielä, mutta mikä on auton kunto? Markkaa 3 sekuntia ennen Siekkistä. Mut nyt tulee mielenkiintoinen otatus siinä mielessä samalla kun Teamfin on valitettavasti ulkona tästä kilpailusta ja voi. Turva-auto on jälleen voimassa. Siinä mielessä tulee jännä otatus, että Markan ja Siekkisen ajotyylit ja toi ERS:n käyttö on ihan erilaiset keskenään, mutta Luka on toki siinä myöskin kytiksellä hyvin. Sitten Kana, hänen voisi kuvitella olevan tietynlainen veden jakaja tässä, että hänen taakseen muodostuisi semmonen jono. Siifin on valitettavasti ulkona tästä, ja hänet näimme seuraavan kerran sitten tuolla perjantain FPL 4 kauden avauksessa selostamossa toivottavasti. Kettunen ottaa lisää rangaistuksia, 5 sekuntia ylinopeus varikolla. Marka, Siekkinen, Luka, Kana, Huoppis, Vekkuli, Nuntsa, Sisomon, Jampura, Orpo, joka tulee varikolle. Kettunen, Jonttuks myös. Ja josko turva-autot jäisivät sitten tähän. Uskansin lupailla, jos mistä alle 40 minuutin kilpailuaikaa, mutta kyllä se nyt näin turva-auton myötä menee sinne yli sen. Sitäkin voidaan olla, tai oikeastaan ei sitä voida olla kovin monta mieltä, että pitäisi turva-autoa olla pelissä vai ei. Koska jos sitä ei ole, niin nähtiin Katarissa raalla tavalla se selvisi meille, että mitä tapahtuu, jos sitä ei ole. Että ne erot on niin valtavan iso, että kilpailu ratkeaa heti alkuunsa. Ja kun tämä ei ole edes increased, vaan se on ihan se standard turva-auto, eli niin vähän turva-autoja kuin mahdollista asettaa. Kilpailu tulee vasta puoleen väliin. Enemmän turva-autoja kuin kunnon kisassa. Eihän se kunnon kisassa ollut kuitenkaan sitten semmosia juurikaan. Pakka ei ole vielä ihan kasassa, sieltä tulee Jonttuks, Orpo, Kettunen vielä. Askari on takana. Kausi päättyy sitten tosiaan Spaassa ensi sunnuntaina.
Ja eikö se näin ole, että suurin pistemäärä, mitä yksi tiimi pystyy viikonlopun aikana ottamaan, samalla kun kuka pysähtyy? Marka kärjestä pysähtyy. Aha. Näin Siekkinen Luka on kärkikaksikko. Toinen haas tulee perässä. Suuri pistemäärä, mikä yksi tiimi pystyy ottamaan yhdestä kilpailusta, on 44. 26 plus 18. Tai halutessaan 25 plus 19. Tarkoittaa, että jos ero on 45 pistettä tai yli tämän kilpailun jälkeen Alppineelle, niin silloin Alppinen voittaa tuon mestaruuden valmistajissa. Ja ero on 54. Elikkä Haassin pitää ottaa 10 pinnaa kiinni Alppinen. Tällä hetkellä se näyttää kyllä ihan mahdolliselta, nimittäin Kana on kolmantena ja Siekkinen on kärjessä. Kuten sanottu, 54 on kuitenkin sen verran iso, että ihme pitäisi tapahtua, jos Alppinen ei sitä voittaisi. Mutta kysymys erikseen on sitten ratkeaako se tänään vai ensi viikolla. Kolme turva-autoa tähän. Toivottavasti tämä on viimeinen lajiaan. Ja laatuaan. Tässä myöskin voidaan käydä tämmöisiä aikakausien välisiä hienoja taisteluita. Siekkinen vastaan Luka. Luka otti paalupaikan. Hän voi olla hyvinkin kyllä. Tietysti monet asiat vaikuttaa näihin menestysmahdollisuuksiin näissä sarjoissa, kun olette havainneet, mutta ainakin vauhdiltaan hän on olisi kyllä vahva tekijä tuolle FSL 5. kaudelle. Mestaruustaisteluun, mistä Siekkinen on voittanut 2 mestaruutta ja jahtaa 3. Turvautuu tosiaan sisään tältä kierrosta. Siekkinen johtaa uusinta lähdön. Viimeksi kakkossijalla oleva yksilö nukahti täysin, mutta mitenkä sitten tekee ja miten suoriutuu Luka tästä? Ja missä kohtaa Siekkinen lähtee? On kanssa niitä paikkoja, että tässä täytyy olla aistit pinkeinä, ettei täräytä edellä menevän auton perässä, nimittäin herkästi sitten ketjureaktio tarjolla. Ja tästä lähtee Siekkinen ja lähtee aika hyvin ja puhtaasti. Ero on puoli sekuntia. Hyvin myöskin kyllä Luka vastaa tohon noin. Ja Kana huoppis. Ja se on Vekkuli jälleen, joka on hereillä tässä uusinta lähdössä. Ja pääseekö haastamaan Scuderiaa? Ei, vaan Scuderia vastaa hyvin. Ehkä setuppi ongelmatkin astuvat esiin. Siekkinen johtaa ennen Lukaa. Ja sen jälkeen mistä Kana pyrkii hyökkäämään sinne. Vekkuli nousee lopulta huoppiksen ohi. Sitten tulee Nuntsa, Simon Jampura, Kettunen, Orpo, Marka ja Jonttuks, joka on varikolla. Mutta onneksi sentään päästi jollailla puhtaasti tulemaan. Lukalla on menovaihde päällä. Hän näyttäytyy Siekkisen peileissä. Kaiken voittanut Siekkinen kuitenkin pitää kärkipaikkansa. Kana tulee. Tai siinä mielessä kaiken voittanut kaikkea mitä on ollut voitettavissa. Hän on sen tehnyt. Kana, Vekkuli. Luka ottaa sitten ensimmäisen ratarajan rangaistuksensa ja se laittaa kyllä sitten vähän varmasti pieneen paniikkitilanteeseen, että pitäisi päästä nopeammin ohitse tästä yksilöstä. Katsokaa mikä pito etuhäänellä kuitenkin, vaikka molemmilla on 5 kerrosta haarneissa, niin Luka suorastaan tulee Siekkisen päälle tässä kohti viimeistä mutkaa. Tässä kohta vaihtuu se kärkipaikka. Tapahtuuko se jo tänne? Ei, vaan Luka on ehkä vähän malttamaton, mutta pääsee kuitenkin edelleen taittamaan täältä hyvin tänne. Kana on täällä. Alle 70 Vekkuli ottaa nopeamman kierrosajan ja valtaisa vauhti ylivoima. Tässäkä vaihtuu kilpailun 3. paikka. Siekkinen rikkoo Luka vastaan Slipstreamia. Kana vastaan Vekkuli. Ja katso, oi, mikä jarrutus Kanalta. Ja sen jälkeen kantin päältä rajusti. Piste Kana vastaan Luka. Se oli kyllä valitettava epäonninen tilanne jälleen Lukan kannalta. Vekkuli nousee kilpailussa nyt toiseksi. Toivottavasti auto ei ole rajummin rikki, sillä teki pahan arviointivirheen, nimittäin mistä Kana. Luka putoaa 4. Ja nyt on Vekkulilla paikka ottaa toinen peräkkäinen voitto. Jälleen vaikka vastoinkäymisiä oli ennen tätä kilpailuakin, niin hänellä on hyvä chanssi ottaa toi. Siekkinen vastaa Vekkuli, ajetaan Italian GPn kärkipaikasta. Vekkuli käväsi vähän nurmikon puolellakin nähdäkseni, mutta ei näytä menoa juuri haittaavan. Ja niin läheltä pääsee Astoni hyökkäämään, että näinkö on mitään, näinkö on aseeton suorastaan Siekkinen tuossa puolustamaan.
Hyvin ajaa myöskin Vekkuli tänään paraboliikan lävitse. Luka on noussut takaisin kolmanneksi ja Luka toivoo tietysti, että täällä alkaa semmonen taistelu, missä tää kaksikko menettäisi aikaa. Vekkuli jälleen nopein kierrosaika. Ja siipi ei ole vielä auki, mikä tarjoaa myöskin Siekkiselle mahdollisuuden puolustautua ja jarruttaa myöhään. Ja osuma tulee ja Siekkinen ajautuu Nurmen puolelle. Onnistuu ottamaan autonsa hallinnan uudelleen. Mutta Vekkuli johtaa tätä Grand Prixtä. Pystyykö Siekkinen vastaamaan? Pystyykö Siekkinen vastaamaan? Luka on saman tien jo selkeästi lähempänä. Jampura vastaa Markka. Tämäkin taistelu on mielenkiintoinen. Ilmeisesti tässä ajetaan tuosta sarjan 3. sijasta. Palataan siihen pistetilanteeseen tarkemmin myöhemmin. Siekkinen tärkeä onnistuminen ilmeisesti keskisektorilla, hän pystyy pysymään tuossa siipen säteellä. Ja näin hän tulee aina näillä suorilla lähestymään kyllä. Hyvin toki myöskin Vekkuli on ja pystyy valjastamaan tätä kyytiä näille suorille tässä. Mut 7,5 kymmenystä. Mut tälläkin suoralla ero oikeastaan vaan kasvaa. Vekkuli on löytänyt kyllä hyvän lowdown for setupin ton perusteella tohon. Ero on 90, vähän alle. Siekkinen avaa takaisin, mutta joutuu käyttämään myöskin itse aika reusti ER:ssä. Luka 2,6 tässä. Marka on Jampuran ohi. Huoppiskin pyrkii hyökkimään Red Bullin kimppuun. Kettunen, Sisumon FPL:stä tuttu kaksikko on täällä. Ja ulkopuolelle ampasee sitten Nuntsa, joka tekee virheen. Siellä on ilmeisesti Arebron toimesta jo tuo kumottu tuo. Ja Nuntsa ottaa siitä kuitenkin vielä rangaistuksen, vaikka teki kaikkeensa hidastaakseen tahtia. Nuntsan korttitalo on romahdellut sillä lailla kyllä läpyskä kerrallaan tässä loppukauden osalta. Onko hän vielä valmis sitten ottamaan tota mestaruutta? Seuraava virhe se tekee Orpo. Hän ajautuu tuonne nurmikon puolelle, putoaa 10. Keskisektorilla on näin keltainen lippu. Tässä on meillä hieno vääntö sijasta 5 aina sijaan 8. Nuntsakin tulee varmasti liittymään tähän takaisin. Ja nyt on Siekkisellä jälleen aggressiivisempi hyökkäysero, nimittäin 30. Ja pelataanko tässä jopa jonkunnäköistä DRS-peliä, ei kannata kyllä vielä, ero on taakse sen verran maltillinen. Luka 3 sekuntia perässä. Siinä on siis Paalun ottanut yksilö. Siekkinen joutuu tekemään korjausliikkeen. Takasiipi on auki, Vekkuli kiemurtelee rikkoakseen imuapua, slipstreamia. Siekkinen pyyhkäsee vasemmalle, sen jälkeen aikaisin jarrulle ja petaa vaan tätä parempaa paikkaa kohti toista shikaania. Siekkinen aina ollut vahva kyllä näissä kiihdytyksissä. Kuulostaa vähän tyhmältä, että kaikki tuossa kiihdyttä, mutta että hän on kuitenkin aina lähtenyt aika puhtaasti sulavasti muihin kuljettajiin nähden mutkista liikkeelle. Vekkuli kuitenkin pitää tuon paikkansa. Luka 3. Markkaa Huoppis. Jampura kuittaa. Oli menettänyt ilmeisesti, mutta sitten ottaa se takaisin. Kuttaa kyllä mutkan siinä, mutta oli toisaalta siihen tullessa vähän edellä aika mielenkiintoinen tilanne siinä. Rangaistuksia ei tullut, tuliko sitten mahdollinen varoitus Jampuralle on eri kysymys. Ero on täällä hei niin pieni, että siinä oikeastaan joutuu jo Siekkinen nostamaan, koska ei halunnut lähteä lykkäämään autoaan tonne. Ui, kun Vekkuli on myöskin liukasta ei lähtenyt Siekkinen hakemaan liikettä tonne Askariin sisäpuolelle. Se olisi ollut todella rohkea liike. Huoppis, Kettunen ja Sisumon on aivan yhdessä läjässä ja Nuntsa pyrkii väkisin ohi täältä FPL:n ykköskauden mestarista. Mutta kyllä jarrutus on jälleen semmoinen, niin myöhään ei siitä pääse. Ja nyt on ero niin pieni, että Siekkinen saa uuden mahdollisuuden ja tällä kertaa hän tekee ton liikkeen sisäpuolelle. Siekkinen johtaa tätä Grand Prixta. Vekkuli kakkoseksi, hyvä reisinkiä Luka. Tässä on hänen paikkansa, kun jos tämä taistelu jatkuu, niin Luka pystyy lähestymään tuolla. Ja myöskin Marka on hyvin lyönyt koukun kiinni tohon ja pyrkii tällä tavalla nousemaan tuohon voitotaisteluun mukaan. Pitää muistaa toki, että Lukalla ja Markalla on molemmilla rangaistuksia. Eli Lukalla peräti 11,
koska tuli myöskin se speeding in the pit lane. Ja Markalla 6. Vekkulilla on siipi auki. Tässä Seraklion kinkissä ja hän tekee liikkeen Joaskariin helpon näköisestikin jopa. Mutta tämä kissahiirileikki voi jatkua kyllä jopa nämä viimeiset 7 kierrosta. Ja jos tää näin jatkuu muutamat kierros, täytyy kohta alkaa laskeskelemaan, että kummalle jää sitten aina millekin suoralle ja millekin kierrokselle toi DRS. Mutta täytyy nyt seurata, pystykö jompikumpi ohituksen tehtyään repäsemään vähän eroa. Ero Siekkisestä Lukaan enää 2. Markalla oikeastaan se parempi paikka ottaa voitto, kun Lukalla kuten 11 sekuntia on aika raju lasti kantaa tähän. Siekkinen ulkopuolelle ja tyylikäs ohitus tulee, joten myöskin Vekku jättää sinne tilaa. Mutta kuitipaikka on jälleen tällä kohti kuuluisaa toista shikaania variantilla Rochaa. Siekkinen jättää juuri auton mentävän väylän sinne oikealle puolelle. Sitten kun tulee Piastri Hamilton tai Leclerc Hamilton, Orpo ottaa rangaistuksen. Siekkinen puolusti aivan sääntöjen rajamaalla omaa sijoitustaan. Tutun näköistä oli Carlos Sainz, tuli mieleen tosta myös. Ja täällä edelleen Nunza on nyt pyyhkässyt. Pahoittelut, että se meni ohi tässä streamissä, mutta Nunza on tehnyt nyt loistavan liikkeen ja noussut kertarysäyksellä. Sitten tapahtuu jotain. Ai! Elikkä Marka on ampassut ilmeisesti mitä hän teki? Marka nousee ainakin kilpailussa nyt 2. Vekkuli on siellä perässä. Nähdään hyvästä ilmakuvasta, mitä siellä tapahtuu. Mutta että Marka kuitenkin oli pari sekuntia perässä tätä kaksikkoa, niin nousee sinne nyt edelle. Sitten hänellä sitten tuli hänelle toinen rangaistus nähdäkseni. Vekkuli haluaa takaisin ton sijaan. Siekkinen peittää. Marka on sisäpuolella ja joutuu nyt antautumaan ja katselemaan. Tässä on kaikkia näköinen switchbackin paikka, mutta ahdasta on. Siekkinen vastaan Vekkuli, tullaan jälleen kerran tonne Kurva Granden läpi. Luka aitio paikalta, popcornien kerran pystyy seuraamaan tätä. Marka tulee ulkopuolelle, Siekkinen vastaa. Vekkulikin tyytyy vain katselemaan. Osuma tulee, uusi osuma tulee. Ja sitten kun tuleeko jälleen tuplaliike, niin kuin nähty aikaisemminkin pari kertaa tältä samalta yksilöltä. Kyllä! Ei 2 tuplaohitusta ilman 3 tällä kaudella Vekkulilta. True goes Aston Martin sieltä loistavasti chikanin ja Lesmo ykkösen välissä. Astoni, mutta se ei kestä kauaa, vaan Marka ottaa kärkipaikan itselleen uudestaan ja 4 on nyt läjässä. Loistava kilpailu tästä kehkeytyi lopulta ehtoa puolelle. Vekkulilla meinaa lähteä auto irti. Luka on gameissa mukana, joko hieno nähdä, vaikka hänellä toki on sitä penalttia. Niin hän kyllä ansaitsee ajaa näistä kärkisijoista tässä kilpailussa. Turvaa voi perhana. Siinä on nimittäin Kettunen FPL-mestari on jäänyt sinne, kyllä tehnyt tommosen Sebastian Vettelmäisen virheen. Ja Kettunen on jäänyt tonne Askarin ilmeisesti oman ajovirheen seurauksena. Vekkuli tulee varikolle ja ottaa rangaistuksen. Marka jatkaa yksin radalla. Vekkuli, Luka, Siekkinen sisään. Vekkuli rangaistus. Luka pystyy kärsimään rangaistuksen. Tässä Mercedes. Mutta mistä Sisumo jatkaa myöskin radalla? Ai juuri kun pääsin kehumasta, että oltais päästy. Oliko sinne sitten osuvaa jonkun kuljettaja ja Kettusen välillä. Mut juuri kun alkoi kehkeytyä loistava voitotaistelu, niin turva-auto vesittää ja nyt keskeyttää sen. Ja molemmat mäkit jatkavat radalla. Matkaa maaliin ei ole järin paljon. Et olipa jopa suorastaan aika rohkea. Kyllä nyt olen samaa mieltä Vekkulin kanssa ja muiden kanssa, että nyt tuli kyllä pahaan paikkaan turva-auto. Siinä oli justiin hieno otatus meneillään kärkisijasta. Edu Kettunen. Jota tietenkään Edu Kettusen auto oli seinässä. Mutta tietenkään emme lähde nyt syyttämään häntä siitä. Hän on kuitenkin annut myöskin aika vahvaa nyt viime ajat. Voitti muun muassa FPL:n 3. kauden mestaruuden. Ja toki saattoi olla joku osumakin, josta
jota emme saaneet tuohon. Mutta koska hei 4 kerrosta matkaa maaliin ja ainakaan tältä ja tuskin vielä seuraavaltakaan raudelta tulee turvautu sisään, niin tässä oikeasti voi Mäkki alkaa virittelemään jonkinlaista shokkia, koska ei siellä paljon sitä aikaa ole. Marka tulee nyt, vai tuleeko sitten? Mitä tekee nyt McLaren? Nyt on jännä, koska Marka tulee varkolle. Sisumon jatkaa siellä radalla. Mitä tekee sitten Orpo? Sisumo siirtyy tämän kilpailun kärkeen. Tekeekö Orpo tästä McLarenin kaksoisjohdon? Siellä on Marka varikolla ja Orpo pyyhkäsee ohi. McLarenilla on kaksoisjohto Italian osakilpailussa. Matkaan maaliin on 4 kierrosta, joista ainakin yksi... Oi. Siellä meni vähän pasmat sitten sekasin. Ja Orpolle tulee siitä se toinen, siellä oli valmiiksi rangaistuksia. Orpo ei kyllä voittoa oikein voi ottaa, koska siellä on niin paljon sitä penaltia. Tiimikaveri sattuu olemaan siinä edessä, se olisi pahinta mitä voisi tehdä, olisi kilkata yhteen siinä tiimikaverin kanssa. Mutta Sisumonilla on tässä kyllä mahdollisuus tehdä jättisensaatio ja voittaa hänen suosikkiradallaan Monzassa FSL-kilpailu. Vekkuli, Marka, Siekkinen. Siekkinen ei rangaistuksia, mutta mikä vielä mielenkiintoisempaa, niin Sisumon ei rangaistuksia myöskään. Onko se sitten FSLin ja FPLn ensimmäisten kausien mestarit, jotka ratkaisevat tämän kilpailun voiton? Eli tässä on meillä rangaistustilanne. Orpo 6, Vekkuli 5, Marka 6, Siekkinen 0, Luka 6, Nuntsa 3, Kana 0. Kana voi nousta tänään jopa koroketaisteluun, jos hän selviää ilman rangaistuksia. Turva-auto tulee ilmeisesti. Ei tule vielä sisään, pahoitteluni. Eli se tarkoittaa ainoastaan 2 kierrosta tulee olemaan kisamitta tämän jälkeen. Oho, penaltitilanne mä justiin sen näytin, mutta näytän nyt vielä uudestaan. Orpo 6 sekuntia, Vekkuli 5 sekuntia, Marka 6 sekuntia, Sisumon, Siekkinen, Kana, Jampura, Huoppis, ei rangaistuksia. Siekkinen on vahvoilla näistä sarjan kärkiyksilöistä kyllä nyt ottamaan tukevastikin tuon kärkipaikan ennen päätöskisaa. Nuntsa rangaistuksia toki ei ole kuin 3 sekuntia, mutta Sisumon johtaa ilman rangaistuksia. Ja myöskin valtaisaa roolia tulee näyttelemään Dresier Orpo tässä kakkossijalla nyt, miten hän pystyy puolustautumaan noita yksilöitä vastaan. Kaikkea ei ole ollenkaan nähty tässä. 4. turva-auto, vaikka se tuli aika harmittavaan paikkaan varmasti Vekkulin, Siekkisen, Lukan ja Markan kannalta, niin kyllä se on toisaalta semmoinen veto, että se tarjoaa meille huikean loppuratkaisun tähän kilpailuun. Vekkuli sanoi, että hän voi tämän viedä vielä. Vekkulilla on 5 sekuntia rangaistuksia. Ja McLaren kuljettajathan eivät ole niitä sarjan nopeimpia kuljettajia. Mutta nyt tässä tällä tiimityöskentelyllä voidaan pelata Sisumonille tämä voitto. Orpo tietää, että hän ei oikeastaan tätä voi voittaa kyllä, koska rangaistuksia on niin paljon enemmän kuin Sisumonilla. Vaan Orpon tehtävä on tekeytyä tämmöiseksi liikkuvaksi muuriksi. Sääntöjen puitteissa toivottavasti 2 kierroksen sprintti Italian Grand Prix voitosta. Kauden viimeistä edellinen FSL-osakilpailu. McLarenilla on sensaatiomainen kaksoisjohto. Vekkuli, Marka, Siekkinen, joka on ilman rangaistus. Jos hän ajaa ehjästi ruutulipulle, niin hän tulee johtamaan tätä kautta ennen päätöskilpailua. 1 kauden parhaista kisoista. Kyllä tässä on nähty hyviä vääntöjä. Tässä on myöskin nähty kyllä sitten tiettyjen kuljettajien osalta valitettavia pettymyksiä, niin kuin toki aina nähdään. Todella myöhään jättää Sisumon tämän uusinta lähdön. Siitä mennään eikä meinata. Ja sitten tapahtuu jotain kammottavaa. Turva-auto on siellä edelleen. Sisumon tekee tommosen aika mielenkiintoisen hämyyn ja sen jälkeen Orpo joutuu antautumaan. Vekkuli nousee kakkoseksi. Orpo peittää. Marka tulee sisäpuolelle ja jarruttaa myöhään ja tulee se puolelle. Orpo vastaa.
Ja sitten tulee toiselta puolta Siekkinen, eikä enää ei voi edes tulla turva-autolla niin pitkällä. Toinen haasu jäänyt maisemaan. Vekkuli johtaa tätä Grand Prixtä. Se tapahtuu nopeasti. Vekkulilla on rangaistus. Vekkulilla on 5 sekuntia rangaistusta, se pitää muistaa. Sisomon voi edelleen tehdä kovan tempun tässä. Nyt pitää vaan ajaa viitapirun lailla. Marka vastaan Siekkinen, ajetaan kilpailun 3. paikasta. Ja Siekkinen voi myöskin tämä vielä voittaa, koska tuolla kuluneella renkaalla Sisomon on nyt vaikeuksissa. Sisomonin pitää myös kiinnostaa tässä. Siekkinen ajaa nyt tämän 4. kauden mestaruudesta. Tullaan Lesmon lävitse. 2 sekuntia on jo ero. Sisomon ei halua antaa tätä, mutta siellä pitää olla tila. Ei pysty katsomaan. Osuma tulee. Siekkinen on 4. kilpailussa. Jos jonkun osuman pystyy aistimaan, sen pystyy. Siellä ei ollut missään kohtaa auton mittaa välissä. Marka, mitä tämä tarkoittaa? Marka on 2. Sisomon vastaan Siekkinen edelleen. Siekkinen on myöskin direitti päällä siellä. Pystyykö sitten Siekkinen voittamaan tätä kilpailua? Sekin on mahdollista vielä. Vekkuli jää nopeamman kierros ja viimeinen kierros lähtee käyntiin. Meillä on kohta voittaja selvillä, mutta tällä matikalla sitä ei kyllä selvitä ennen kuin vasta auto ovat ylittäneet tuo ruutulipun. Siekkinen vastaan Sisomon ja Sisomon ottaa väkisin tosiaan, mutta sitten tulee Siekkinen läpi ja Sisomon ajautuu hiekalle. Kumpi pääsee puhtaammin liikkeelle? Orpo pääsee täältä ja nousee 5. Sisomon ilman penaltia, hän voi ennen korokkeella tässä kyllä olla. Mutta nyt mikä on tää rangaistustilanne? Siellä on sekunti enemmän Markalla, kun Vekkulia ei tarvitse jännittää kyllä, vaan Vekkuli tulee ottamaan toisen peräkkäisen voiton FSL 4 kaudella. Vaikka hän oli siellä pahana pohjimmaisena jo avauskierroksen jälkeen ja setuppivalintakin, niin ilmeisesti siinä oli jotain mätää, mutta sää muuttui vielä uudestaan. Ja Siekkinen nousee mahdollisesti myös. Nuntsa on perhana 3. siellä myös. Eli kuka sitten jo lopulta johtaakaan ja millä erotuksella. Täytyy seurata ihan loppuun saakka. Paljonko sitä penaltia? Sitä on 3. Eli Nuntsa tulee kuin puskista sieltä ja on kasvattamassa tätä etumatkaansa. Vekkuli voittaa Italian Grand Prix. Ei voita! Vaan mitä tapahtuu? Vekkuli ottaa uuden rangaistuksen. Nuntsa on 2. Siekkinen on 3. Kyllä Vekkuli voittaa. Unserved penalty 5 sekuntia, mutta ei vaikuta, ei näy missään. Käsittämätön loppuratkaisu, niin kuin oli Katarissa myöskin jo viimeksi. Joo, kiitoksia tästä kilpailusta. Tämä oli aika mielenkiintoinen. Tässä oli hyvää racingkia, mutta sitten oli myöskin näitä tilanteita, jossa ei tule uusi rangaistusta, vaan tulee muistutus, että en kärsinyt rangaistusta. No kiitoksia. Olipas järkevä valinta peliltä. Onnittelut Vekkulille, oli hyvä kilpailu, mutta oli myöskin tosiaan jälleen asioita, jotka oli hyvin mielenkiintoisia, kuten se Arepro-tilanne. Ja myöskin sitten tuossa viimeisellä kierroksella Sisuma väittää, että Siekkinen kolaa Siekalle. Siekkinen tulee varmasti väittämään ihan toista. Ja tää toivottavasti ei ratkaisi kuljettajien mestaruutta. Nyt alkoi taas muuten satamaan vettä sitten kun kilpailu päättyi. Mutta mistä Siekkiselle tämä on todella iso kolaus. Hän olisi voinut tämän kilpailun voittaa, mutta Sisumon ei jättänyt sinne kyllä auton mentävää. Toki siinä myös niin koko ajanhan Sisumon oli edellä tilanteessa, mutta Sisumon ei jättänyt tilaa. Täytyy selvitellä tätä tilannetta. Mutta Orpon kanssa siinä Sisumon kyllä toi Siekkinen ottanut yhteen, vaan otti lähinnä ton toisen kanssa. Se lähti jälkeen siitä, että Sisumon veti semmoisen vähän bottasmaisen hämäyksen ennen kuin sitten hän varsinaisesti veti sen uusintalähdön. Ja se kyllä toimi hänen itsensä kannalta ihan hyvin. Mutta se aiheutti hirveän kaaoksen noihin ekoihin shikaneihin. Mutta tämä tarkoittaa kuitenkin kaikkena sitä, että Nuntsa on todella lähellä uransa ensimmäistä mestaruutta. Joka oli pitkään oli Nuntsa ja on tuolla kärkisijalla kyllä häärinyt. Kyllähän se tulee ansaitsemaan ja Siekkinen myöskin
Jopa vähän heitti jo jossain kohtaa mestaruushaaveet menemään. Mutta matemaattinen mahdollisuus säilyy. Kiitokset, toi pistetilanne päivitetään sitten ensi huomenna tai tiistaina varmaan. Ja sitten noi tuomariston tutkinnat huomiseen huomisen iltaan saakka, niitä saa sitten laitella sinne videojakokanavalle. Kiitos, näkemiin. Ai.